Joo, tänne saadaan pian seuraava ottelu niin mä zoomaan sitten lähemmäs sitten kun pelaajat ovat kentällä. Tuossa on kätevä just näin päin nuo kenttänumerot. Ja kaikista kentistä löytyy livet. Ja sitten mä laitan tämän päässä, joka kuvaa kaikki tänne päin. Joo, yksi live tuolla noin. Tuolla kamera. Niin. Joo, jos haluat katsoa, että niinku kuvataan näin päin, niin se on ainoa live, ainoa video, josta voi katsoa niin päin, niinku tästä tänne päin. Joo. Kenttä 1 kuvasin tuosta, kenttä 2 kuvasin tästä, kenttä 3 tästä, 4, 5, 6, 7, joo 9 täältä ja 8 tuosta. Joo, tämmönen. Teidän myös hyvä tietää. Ja tietenkin kentän vieressä aina laitan tuo, niin että kaikki tiedoksi, ettei kertoa mitään salaisuuksia suorassa lähetyksessä. Ja tässä on mun toimipiste, missä mä oleilen. Siellä on tuommoinen. Joo. Ja tänään kuvaan loppuun asti. Eli varmaan, koska viimeiset ottelut aikataulun mukaan kello 8, joten varmaan 7 maissa. 7 maissa niin viimeiset ottelut. No niin. Siellä Maija Koivola ja Kai Uuttu siivovat kentän. Siksi kentät täytyy olla hyvässä ja puhdas mieluusti. Niin. Finaalia on tulossa tuolla. Ja vielä sellainen, että tiedoksi niille, jotka jos eivät tiedä, niin siellä on myyntipisteet, niitä 5 eri merkkisiä sulkapallotuotteita, josta voi ostaa, tulla tänne paikan päälle kokeilemaan sulkapallotuotteita, välineitä. Joo, että ihan vaan tiedoksi. Ja nyt kello on 15.20, eli ottelut kello 15.30 on sitten seuraava, niin ja odotamme ne ottelut. Kentälle 5. Miesten nelinpelikalle 19 luokkaa, Axel Graas, Tapio Sulka ja Sami Lindberg. Helsingin Forest Badminton Club vastaan Isaac Melleri, Söderpula Sulkapallo Badminton ja Jussi Soraluoma, Sulkapalloseura Dier. Tuomarina Pekka Saarinen, syöttötuomarina Janne Polsi. Let's go! Nyt. Ehdottomasti kannattaa katsoa. Varmistetaan, että onko live päällä. Kentälle 4. Naisten nelipeli alle 19 luokkaa. Anna Kandala, Espoon sulkapallo badminton ja Sofia Reinikainen, Jyväskylän sulkapalloseura.
vastaan Elisabetta Renko ja Inti Parikka Espoon sulkapallo badminton. Tuomarina Kim Palko, syöttötuomarina Jukka Helgren. No niin, mäpä laitan. Miesten 35-luokan finaali, jossa pelaavat Mikko Antel ja Konsta Linksis, Keravan sulkapalloseura Vipsu vastaan Jani Laitinen, Jaakko Laaksolahti sulkapallo ja Marko Pyykönen, Helsingin badminton. Antel, Linksis, Laitinen, Pyykönen, kenttä 3, ottelun tuomitsee Kappu Santala. Jaetaan naisten nelipelin 60-luokan palkinnot. Pyydän Teemu Luola, Paula Petäys, Sirpa Korkeakoski ja Mikla Turkia palkintoja pisteeseen. No niin, U19-vuotiaiden ottelut pelataan kentällä 5, eli tämä kenttä, ja sitten kentällä 4 siellä naisten U19-vuotiaiden nelipeli. Pelataan. Ja. Pelataan miesten 2-45-luokan finaali, jossa kohtaavat Mika Vuorela, Auvalo Visa ja Jaakko Kohtala, Auravan Visa. Vuorela, Kohtala, kenttä 6, ottelu tuomitsee kotiin. Pelataan miesten nelipelin 7-luokan finaali, jossa kohtaavat Matti Koppeli, Jyväskylän sulkapalloseura, Ossi Pulju, alavuuden sulkapalloilija vastaan Tuomo Lautakatto, Jarno Saarala, Lahti Sulki. Koppeli, Pulju, Lautakatto, Saarala, kenttä 8. Jaetaan myös naisten nelipelin 40-luokan palkinnot. Sofi Lindholm, Mikaela Ramstedt, Anne Insala ja Väisänen palkintojakopisteeseen. Ja edelleen miesten nelipelin 55-luokan palkinnot. Jyri Aalto, Jari Eriksson, Nas Laihia, Janne Purkinen,